Parkinson-taudin syntymekanismi on hämärän peitossa. Varmuudella tiedetään, että himotupakoitsija ei sairastu. Miksi? Sitä taas ei tiedetä. Tupakan polttoa ei kannata kuitenkaan aloittaa, se tiedetään. Perinnöllisyydellä on rooli, mutta vaatimaton. Kova työtahti, stressi, saasteet, osasyyllisiä ainakin. Pelastiko Parkinson-tauti henkeni? Voi olla. Voi olla, etten olisin nähnyt eläkepäiviä kiihtyvässä työtahdissa. Mutta pölynimuuri ja päivän lehti, se tuntui liian vähältä. Taitaa pitää kutinsa vanha sanonta, ei se kova vauhti, vaan se äkkipysäys. Olen aina ladannut akkujani luonnossa, kaikkina vuoden aikoina. Väsyneenä töistä, uupuneena ajosta tai riitelyn jälkeen suuntasin metsään. Metsä on kuuntelun paikka. Siellä ei voi uhota eikä huutaa. Metsä on suuri, vanha ja viisas. Niinpä lähdin sitten mökille, metsään ja vesille. Olin lapsena innokas kalamies, mutta opiskelu ja työ etännyttivät minut tästä jalosta harrastuksesta. Mutta nyt on aikaa kunnostaa välineet, hankkia uusia ja aloittaa tämä tähän päivään asti kestänyt kesäharrastus. Lenkkipolkuni varrella on eräs korkea paikka, josta laskeutuu pystysuora Seinämäjärveen. Sinne on tavattoman vaikeakulkuinen pääsy. Kalliassa oleva metrin syvyinen ja 2 metriä leveä halkeama on kuin vuode. Oivallinen piilopaikka suojautua paikallisilta tuulilta ja maailman myrskyiltä. Mökille päästyäni kiipesi tähän piilopaikkaan ja mieleeni tuli Eki. Eki lähti eläkkeelle 10 vuotta sitten. Armoton itsensä piiskaaja. Työhullu. Ajoi itsensä loppuun. Sitten Eki tuli käymään. Reippaat, ahavoituneet ja iloiset kasvot pilkistivät ovenraosta. Terve. Tule sisään. Mitä sulle kuuluu? Ilme vakavoitui. Odotin hiljaisena. Ja vihdoin kuului vaimeat sanat. Kuule, olen yli 60 mies, ja nyt vasta, viime kuukausien aikana olen nähnyt ensimmäistä kertaa kevään. Hän kertoi menneensä mökille ja viettäneensä runsaasti aikaa ulkona, seuraten ja ihmetellen kevään tuloa, lumen sulamista ja purojen syntymistä, lämmön antamaa ruisketta metsän eläimille, muuttolintujen tuloa ja monta muuta ihmettä. Sääli, jos Ekillä ja minullakin kevät olisi jäänyt näkemättä työkiireiden takia. Nyt pitää ymmärtää nauttia ajasta ja vapaudesta, 7-päiväisestä viikonlopusta, vapaana työhuolista, kiireestä ja stressistä.